Rens Murmeli, tervetuloa tänne pihalle. Täällä tuli mulle kaksi kaveria Helsingistä tuomaan Uber Yamahan. Ai että, kumpi on Joni Unto? Minä. No perkele, pistää tää ja kättä päivää, moro moro. Sehän on niin hieno kuin mikäkin. On, on. Siitä on pidätte hyvä huoli. On, on. Ja toi roiskeläppäkin, se saa olla siellä, niin eipä hän lennä kuramoottoriin. Joo. Se on siisti. Siinä toi sylinteri, mistä... Joo, joo. Onko siellä mäntäkin? Mä en oo itse asiassa avannut tätä kertaakaan, mutta... Ai jaa, hei. No kun mikä sun nimi oli? Joo, Samuli, morjes. Samuli, morjes. Kättellään, Samuli. Samuli, terve. Tää on helvetin ihanan näköinen. Siinä on tuolla pieni tuulisuojakin, niin... Katos tätä, onks tää... No vittu, niin lähellä kuin voi olla. Se tulee tähän. Se tulee tähän, että saa kato rekisteriotteen ja tänne sit tippu tuossa äsken noi matkalla toi, niin tänne tulee ledinauhat, että mä laitan valot, kun tähän, tässä on sellainen heijastin. No niin. Että jarruvalon ja takavalon. Se on niin helvetin hieno. Onks siinä jotenkin korkeammat sarvet kuin tossa mulla? Vanhassa. Joo. Eikö se ole vähän... Ja no peilit on helvetin hienot, kun ne on tangon päässä, niin sitten tässä varmaan näkeekin jotain. Kyllä mä niillä pystyin ajamaan. No, sä tulit ajamalla tänne? Joo. Hesasta? No, melkein. No niin, melkein Hesasta, niin tota noin, sä tulit autolla. Joo, no, tuli autolla perään. No vittu, tää onnistui hienosti tää homma. Se on pirun siistiä, jos se on sieltä ajettu, niin ei mun tarvitsisi edes kokeillakaan. Vittu, kun tuo kaveri oli tuolla nukahti, kun se joi sen verran kiljua jo, että... Neutraal, se käy mittarit läpi. Eihän tää vaihteita näytä, ei. Ei taida näyttää. Niin, ei. Jos... Ei, se ei, juu, ei, ei. Ei. Joo, on neutraal. Digitaalimittari, mistäs tää rippi muuten? Onks täs rippii? Vittu, ne on muuten pienellä nuo kirjaimet. Tähän saattaa rakentaa, kun on kilonen, se tunnista näkee. Niin on, no, ei tässä mitään muuta järkeä oo. Mikäs on ilmastointiteipin palanne on tuolla? Ettei vettä mene liitoksiin vai mitäs tää on? Niin se voi olla, sitä ei oo. Se on ollut siinä niin kauan kuin mulla se on ollut. Auttaaks tää yhtään tuulen virtauksiin? Kyllä se on varsinkin. Menin pikkasen kyykkyyn, niin oli paljon helpompi ajaa. Varmaan. Mä oon suunnitellut tuollaista isompaa. Toi boksi on ihan saatana saman värinen. Se tulee tohon noin ja siihen tulee ne jarruvalot kiinni. Siihen on saavutus, perkele. Laitapa se tulille. Laitapa se käyntiin, niin kuunnellaas vähän. Siro, ole hiljaa siellä häkissä. Ai ku vittu, kun se käy nätisti. Se kehrää. Kyllä se kehrää kuin kissa. Mites siinä on noin lyhyt? Niin onko se nyt se on vapalo? Tiedätkö, tää niinku etäovi. Vittu hyvä. Se on siisti kuin sika pienenä. Ja kyllä se kääntää katteita. On, on. Mä laitan ton punaisen takalaukun. Eihän se tiedä siitä, mutta kyllä siinä kun toi etusuoja, niin saa sinne rekisteriotteen ja jonkun jotain pientä tavaraa aina tuolta kaupasta, kun hakee. Ei täällä pysty kuljettaa niinku skootterilla, missä on se jalkatila. Niin siihenhän saa kaljalaatikon pystyyn, mutta ei tässä on vähän paha kuljettaa kaljalodjuu. Ei mitään murmeilta, mä päätän raportin tähän, lyö kaverille rahaa tiskiin ja tehdään paperit. Se on nyt morjens.